Turkulaisten ja pietarilaisten koulujen välinen yhteistyö on vilkasta. Kaupunkien ystävyyskaupunkitoiminta on jatkunut jo 60 vuotta. Pietarilaisia koululaisia vierailee parhaillaan Turussa. Virallisten vierailujen sijaan nuoret haluavat tavallista yhdessäoloa. Luokkahuoneessa pulppusi iloisesti suomi, ruotsi, venäjä ja englanti, kun turkulais- ja pietarilaisopiskelijat tutustuivat yhdessä Kalevalaan. Nuoret eivät virallisia tilaisuuksia kaipaa ystävyyskaupunkien välille. Ihmiset on siinä kuitenkin kaikista parasta, että viimekin keväänä kun olin Pietarissa, niin isäntäperheen vanhemmat oli oikein mukavia ja kyllä välillä kova ikävä sinne. Misha Truhin majoittuu Heikkilän perheessä. У нас очень хорошие, теплые отношения. Он помогает мне узнать больше о городе и рассказывает почти что о каждом месте. No, mitä tämä parhaimmillaan antaa näille nuorille? No se meidän tavoite tietysti on tarjota heille tilaisuuksia puhua venäjää aidoissa tilanteissa niin, että se ei olisi semmoista luokkahuoneen oppikirjakieltä, vaan ihan oikeiden ihmisten kanssa puhumista. No, kun mä en kauheasti vielä puhu venäjää, mutta tässä niinku tavallaan korvat oppii kuulemaan ainakin joitain sanoja ja sille pystyy ehkä ymmärtämään, ei sanatarkkaan, mutta asian kuitenkin. Turun ja Pietarin ystävyyskaupunki taivaalla on kestänyt jo 60 vuotta. Vuosien saatossa on ystävyyssuhdekin muuttunut. Для нас очень важно, чтобы наши ребята взаимодействовали друг с другом, чтобы они могли попробовать пожить жизнью финской семьи, поучиться в финской школе. Mulla on ollut nyt muutamia semmoisia lukiolaisopiskelijoita, jotka mä tiedän, että on vielä lukion jälkeenkin sitten ollut tekemisissä näiden pietarilaisten ystävien kanssa. Joustokaukaloiden tulo jäähalleihin